Mä lupaan olla aika lyhytsanainen, kun mä lähinnä vedän yhteen tässä, mitä on kuultu. Niin eli tämän puheenvuoron tarkoituksena oli nyt vähän peilata sitä, että kun on kuultu kaikki nämä hämmentävät näkökohdat ja taustat, ja tässä tulee vähän vielä lisää hämmentävää taustaa, niin miltä se tulevaisuus näyttää, vai onko sitä ylipäätänsä, vai kannattaako heittää hanskat tiskiin? Oikeastaan tämän koko tilaisuuden alkuperäinen idea oli siinä, että me haluttiin kuulla, että mitä hoitokalastukselle kuuluu valtakunnallisesti. Ja tämä oli itselle vähän semmoinen aikamatka menneisyyteen sen takia, että sitä huomaa olevansa vanha siinä vaiheessa, kun 90-luvusta ei ole kovin paljon aikaa. 90-luvulla itse tein väitöskirjan ravintoketjujen rakenteesta ja hoitokalastuksen vaikutuksesta niihin. Ja sitten sitä välillä havahtuu, että tuntuu, että se kaikki työ ja tieto, mitä Suomessa silloin 90-luvulla oli, tehtiin paljon tutkimusta hoitokalastuksesta, niin se on jotenkin unohtunut, eikä kukaan muistakaan enää sitä, että semmoista on tehty. Ja siksi on tuotu tätä historian näkökulmaakin siihen. Mä oon itse elänyt tämän hoitokalastuksen mukana sillä lailla, että 90-luvun alussa oli suuri tämmöinen hoitokalastusinnostus. Se alkoi silloin 90-luvun alussa Köyliöjärvellä, Tuusulajärvellä, Vesijärvellä syntyi näitä hankkeita. Ja silloin ensin opiskelijana ja sitten jatko-opiskelijana olin mukana tosiaan vuodesta 1995 vuoteen 2000, kunnes tulin instituuttiin ja olin kuin tutkijan roolissa tässä myöskin. Ja oli valtavan suuret odotukset ja sellainen valtava usko siihen, että se hoitokalastus toimii. Että se hyvin nopeasti tänne sitten napattiin Suomeen ja toteutettiin usein hankerahoilla. Ja sitten se työ loppui kun hanke loppui ja monestikaan ulkoiseen kuormitukseen ei kovin paljon puututtu. Ja monesti ne tavoitteiden asettelut oli vähän epäselviä ja huono seuranta saalille ja vaikutuksille. Ja sitten oli paljon tämmöisiä lyhyitä hankkeita. Ja sitten oli vielä nämä isot KOR-hankkeet ja jotenkin sitten siinä sitten tuli 2000-luvun alkupuolella semmoinen pettymys, että no ei se toimikaan, että voi ei, tai ainakin ihan tosi sekavaa. Ja 2007 sitten linjattiin niin, että sitä EU-rahoitusta ei enää saanut. Itse mä en uskonut joutuvani siihen tilanteeseen. Mä päinvastoin koko ajan sanoin kalastajille, että hyvin menee ja meillä on hienot tulokset ja kyllä jatkuu rahoitus. Ja oli jotenkin aivan kauhean järjestys, kun meille sitten muun muassa ministeriössä todettiin, että jos paperissa on sana hoitokalastus, niin suoraan menee paperisilppuriin. Tämä on siis aito siteeraus. Siitä se oli suorastaan kiellettyä. Ja me oltiin kuitenkin saatu tosi hyviä tuloksia. Ihan siis aidosti. Ja sitten me oltiin tosi hämillämme, mutta sitten siinä, mä en tiedä onko tämä nyt Jari väärä vuosi, no kuitenkin näillä paikkeilla 2009-2010 te aloitte puhumaan sitten tästä rannikkovesien poistokalastuksesta ja sitten se vähän niin kuin tuli taas sallituksi. Meistä vähän tuntui, että keksitäänkö tässä nyt niin kuin uudestaan semmoista asiaa, mutta oltiin vaan aika hiljaa, että hyvä, että jos sitä kautta nyt sitten saisi rahaa. Ja 2010 budjettirahaa sitten myönnettiin myös sisävesien hoitokalastuksen poliittisen loppauksen seurauksena. Sen Tuovikin jo tuossa toi esille, että mikään muu siinä ei auttanut kuin tämmöinen poliittinen homma. Ja no sitten vesienhoitosuunnitelmissa hoitokalastus edelleen mainittiin, mutta sitten sitä rahoitusta aina ei oikein tiedetty, että mistä se tuli. Tässä on kerrottu näitä lähiruokainnostus, sininen biotalous ja nyt sitten tänäkin vuonna on ollut useassa seminaarissa tämmöisessä kiertotaloustilanteessa, jossa sitten taas se hoitokalastus mainitaan. Ja se alkoi vähän jotenkin ihmetyttää, että on paljon näkökulmia, mutta ne ei jotenkin täsmää. Halutaan nostaa entistä tutkimusta, kehotan menemään, nykyään on kauhean kätevä tämä ResearchGate-palvelu, johon monet on vienyt vanhoja tutkimuspapereita niin, että ne löytyy. Että monestihan tämä akateeminen tutkimus ei välity tänne kentälle oikein mitenkään, että Karjalaisen Juhalla ja Sarvalan joukolla oli iso tämmöinen Restore-tutkimushanke, jossa itsekin olin mukana ja siellä on ihan hyödyllisiä tutkimustuloksia siitä, miten esimerkiksi pieni eläinplankton käyttää ravinnokseen ja miten se
hoitokalastus toimii, samoin kuin tämä hyvin mittava HOKA-hanke, joka on edelleen ihan täysin ajankohtainen ja hyvä, ja samoin noita vanhoja julkaisuja, joita Jukka jo mainitsi. Mutta todellinen sudenkuoppa on se, että nämä seurannat loppuu, niin kuin monet tiedätte, niitä on vähennetty ja mahdollisesti nyt sitten Pyhäjärvenkin osalta muun muassa koeverkkokalastusten jatkuminen on vähintäänkin kyseenalaista. Eli kun me puhutaan tämmöistä resurssista, niin on aikamoinen haaste se, että eihän me tiedetä, minkä kokoinen se resurssi on, jos ne seurannat loppuu tai ilmastonmuutos muuttaa niitä. Niin miten me voidaan kestävästi käyttää jotain resurssia, jonka suuruutta me ei tiedetä? Tämä on kysymys, minulla ei ole vastausta. Samoin kuin se, että kovin vähän on tätä vaikutusten seurantaa. Me omalla rahallamme ja nyt sitten hoitokalassa tässä tällä valtion tuella ollaan kyetty ylläpitämään kasviplankton ja eläinplankton seurantaa. Ja minusta se on aivan olennaista. Me ei voida tietää, toimiiko se hoitokalastus, jos ei me niitä seurata. Sitten jos ajatellaan, että no ei se ole niin nuukaa, että toimiiko se vai ei, niin entä sitten tarvitse seurata. Mutta jos haluaa tietää, niin sitten se on kyllä tarpeen. Yksi sudenkuoppa on se, että monesti se toiminta ei ole riittävän tehokasta. Ja siinä tämä ammattikalastuksen rooli, kuultiin, että se on monesti vähän ongelmallista, voi tulla riitaa. Mutta kuitenkin tutkimusten mukaan ja noiden vanhojen tutkimusten mukaan sen hoitokalastuksen on oltava voimakasta, jos sillä halutaan vaikuttaa vedenlaatuun. Ja silloin kun ammattikalastuksesta tulee puhe, niin tarvitaan aluksia, kylmäketjuja, satamia ja siihen jalostukseen tarvitaan vaikka mitä. Ja sitten tämä toiminnan pitkäjänteisyys, että se harvoin silloin kun se kuormitus jatkuu, niin sitten monesti tapahtuu niin, että jos se lopetetaan, niin se systeemi kyllä sitten palautuu, jolloin sitten tarvitaan jotenkin pitkäjänteistä rahoitusta, välittäjäorganisaatiota ja niille myös rahoitusta. Täällä sitten kalan käyttöön, en toista niitä, mutta että sielläkin oli paljon haasteita, nimenomaan se hinta, toimijoiden yhteistyökyvyttömyys, lainsäädäntö. No, mutta jos sitten mennään tänne kivemmalle puolelle, mihin on kivempi lopettaa, niin mahdollisuuksia on. Tämä biotalous suorastaan huuma. Siitä kuultiin hyvin ansiokas esitys Keskisen Tapsalta ja se, että varmasti pystytään lisäämään sitä kalastuspotentiaalia kestävästi. Meidän pitää vaan keksiä, että miten se tapahtuu ja miten sitä jalostusarvoa voidaan nostaa. Ja se, että selvästi varmasti tämä menekin kasvu on mahdollista, lähiruokatrendi, se, että ihmiset tiedostaa asioita. Ja se, että mun mielestä oli todella tärkeää kuulla se, että tämä pitää nähdä myöskin tämmöisen Itämeren suojelutoimenpiteenä, jolloin sillä on sitten laaja merkitys. Ja mistä siihen vesienhoidossa sitten, saadaanko siihen jotakin rahoitusta vai pitääkö se kytkeä tuonne kannattavaan biotalouteen. Ja maailma pelastuu, eli tämmöinen vähähiilisyys, että kyllähän me joudutaan sitä ajattelemaan, kun ilmasto muuttuu ja jossakin vaiheessa täytyy ihan oikeasti ajatella miettimään, että se ei ole sanahelinää, vaan meidän täytyy alkaa miettimään sitä, että miten täällä toimitaan. Joten tämä minusta, niin tämä kokonaisuus, niin se jotenkin sitten keskiöityy tämmöiseen, puhutaan tämmöistä neksusajattelusta, että siitä, että materiaali kiertää ruuassa, vedessä, energiassa. Ja silloin tämä vähähiilinen ruoantuotanto ja vesienhoito, niin siinä on joku semmoinen tulevaisuuden hoitokalastuksen idea. Tässä on nyt paljon kysymysmerkkejä, koska olen tässä tämän päivän aikana tätä hahmotellut, toki miettinyt paljon enemmänkin, mutta että ehkä se menee just sinne, niin kuin Oiva sanoi, että voiko siitä olla haittaa, että kalastetaan, ja jos siitä on sitten vesienhoidollista hyötyä jossakin, niin sehän on aina parempi. Mutta tässä oli tämä lyhyt yhteenveto mahdollisuuksista ja sudenkuopista, ja avaan lyhyen keskustelun. Tiedän, että teillä on varmasti kiire, mutta jos maltatte hetken keskustella, niin se olisi kiva, ja sitten voidaan Liisan kanssa lopettaa vesistökunnostusverkostopäivät. Onko vielä kommentteja? Niin, onko vielä muita näkökohtia? Tässä politiikan puolelle. Tämä menee politiikkaan. Tässä semmoinen konkreettinen pieni askel. Ajattelin, että,
että kun meillä on tuo Järvikalan NAM-hanke ja siinä nyt on luvattu miettiä näitä saalispotentiaaleja ja tätä asiaa, niin lupa järjestää syksyllä semmoisen toiminnallisen työpajan, joka ei ole seminaari, vaan semmoinen oikea mietintätyöpaja siitä, että miten monet tahot on tahollaan, siinä oli sen sinisen biotalouden strategiassa mietitty tätä saalispotentiaalia ja rannikkovesillä oli mietitty sitä, niin mietittäisiin yhdessä, että mitkä ne on ne keinot ja mahdollisuudet, ja etenkin näissä hyvin rajallisissa seurantatilanteissa, niin Ruuhijärven Jukka ikään kuin lupautui jo alustajaksi työpajaan, että siellä saa ruokaa ja juomaa ja muutenkin kivaa, että tulkaa vaan kaikki. Eipä tavaroa niin. Ei saa tiskirättejä ja tarroja. Tiskirätti on hieno. Joo.